Mutta nyt päästään tämän tulosseminaarin hauskimpaan osaan, eli hyvistä palkitaan parhaat. Ja kutsunkin tässä SKEM Awardseja jakamaan Jatta Jussila-Suokkaan ja Tommi Jakobsonin. Tuletteko tänne stagelle? Teillä on siellä Oscar-patsaat jo mukana ilmeisesti. Haluatko mennä sinne? Et sä halua mennä. Hyvä. Nyt olisi muuten ollut hyvä, jos oltaisiin etukäteen julkistettu se, että ketkä on tässä ehdokkaina, niin sitten täällä olisi kamerat saaneet kuvata hikoilevia henkilöitä, jotka odottavat, että saanko minä tämän palkinnon, mutta tässä on ilmeisesti humanistisista syistä päätetty toimia toisin. Kummalle myönnän tästä mikrofonia? Ja mulla se on, Sulla on jo. Jatalle sitä ei annettu, koska me luultiin, että tässä on kiire ja mä hoidan tämän puhumispuolen. Tutta ne valoon. Kiitos Timo, ja mitä sanoit ehdokkaista, niin katson ehdokkaita parhaillaan. Ja me haluttiin tosiaan palkita 4 huippusuoritusta meille 4 tärkeästä näkökulmasta, ja kun sanon me, niin tarkoitan teitä, eli SKEM-ohjelmaa, että sitten Glen Oy:tä, ja tämä perustuu ehkä sellaiseen niin kuin kokonaisvaltaiseen näkemykseen siitä, mikä teillä on ollut näistä huippusuorituksista ja toisaalta mikä mielikuva meille on siitä tullut. Ja nämä 4 tärkeää näkökulmaa, nämä tuli hyvin tuossa Jani Valtarin puheenvuorossa esille, kun Jani puhui SKEM-ohjelman tuloksista ja näistä KPI-mittareista. Tieteellinen korkeatasoisuus on tietysti yksi, kun puhutaan SOC-tutkimusohjelmasta. Se jakaantuu omasta mielestäni 3 osaan. Yksi on tietysti tieteellinen laatu, toinen on sen tieteen relevanssi ja 3, josta ei niin paljon puhuta, on sen tieteellisen tuloksen hyödynnettävyys. Siis tieteellinen korkeatasoisuus on yksi näkökulma. Toinen näkökulma, joka on erittäin tärkeä myös, on teollinen relevanssi tai liiketoiminnan relevanssi, eli että sillä on merkitystä kansainvälisen liiketoiminnan kannalta, mitä tehdään. 3. asiana liittyy yhteiskunnallinen vaikuttavuus, varsinkin kun puhutaan cleantechistä, energiasta, ympäristöstä ja toisaalta myös julkisrahoitteisesta tutkimustoiminnasta. Siellä pitää olla yhteiskunnallista vaikuttavuutta. Ja 4. asia on operatiivinen tehokkuus, eli yksi tavoite SOC-toiminnalla, SKEMillä, on se, että me nopeutetaan tieteestä liiketoimintaan arvoketjua ja tietysti myös tehostetaan tätä yhteistä tutkimustoimintaa, eli se hoidetaan myös operatiivisesti laadukkaasti. Onko täällä muuten ketään paikalla Lappeenrannan teknisestä yliopistosta tästä Low Voltage Direct Current tutkimusryhmästä? Voisitteko tulla tänne? Varmaan kohtalaisen mielellään herrat tänne saapuvatkin, koska osaavat odottaa, että jotain mukavaa on luvassa. Tämä epävirallinen palkintolautakunta toteaa näissä perusteluissaan, kun se on päättänyt myöntää tämän tieteellisestä korkeatasoisuudesta myönnettävän palkinnon tälle Lappeenrannan LVDC-tiimille näin. Lappeenrannan teknillisen yliopiston LVDC-tutkimustiimin työstä syntyi ohjelman aikana 3 väitöskirjaa sekä 8 lehtijulkaisua, muun muassa tässä arvostetussa IEEE Transactions-julkaisusarjoissa. Tämän lisäksi tutkimustuloksia vietiin käytäntöön reaalimaailman jakeluverkossa, mikä edelleen korostaa tutkimuksen korkeaa tasoa ja relevanttisuutta. Nykypäivänä korkeatasoisten tutkimustulosten aikaansaamiseksi tarvitaankin tehokasta tiimityöskentelyä, mistä tämä tiimi on erinomainen esimerkki. Ehkä nyt on aplodien paikka. Ehdottomasti.
Jokainen saa pääpalkinnon eli halauksen. Haluatteko kiittää? Joo, kiitoksia ensinnäkin koko tiimin puolesta, ja niin kuin tuossa jo kävi ilmikin, niin tämä on oikeasti todellakin, tämä on tiimille tämä palkinto. Tiimi on ollut ehdoton syy siihen, että minkä takia me ollaan pystytty tekemään sellaista työtä, mitä ollaan tehty. Tiimin voima on ollut se, mikä on kantanut eteenpäin ja ajanut, ja ollaan varmaan kannustanut jokaista tiimin jäsentä eteenpäin, että tiimissä on vähän erilaisia osaamisia ja erilaisia näkemyksiä ja käydään hyviä keskusteluja tiimin kesken ja ehkä saatu sitten jonkunnäköinen konkluusiokin aikaiseksi, kun ollaan ilmeisesti ulospäinkin saatu jotain aikaiseksi. Kiitoksia. Haluatko joku toinen? Kiitos. Ja itse tästä tutkimuksesta kuulemme sitten vielä lisää lounaan jälkeen. Tommi, haluatko jatkaa? Joo, kiitos. Ja mennään eteenpäin. Eli liiketoiminnallinen teollinen relevanssi, mikä merkitys sillä työllä on liiketoiminnalle. Ja tässä kohtaa haluamme palkita Empower IM:n. Meillä on täällä ainakin yksi henkilö Empower IM:stä, mutta kukahan se voisi olla? Otajan koko porukka mukaan. Tulkaa koko jengi. Ja isot aplodit Empowerin ryhmälle. Ja perustelut kuuluvat näin. Empower IM:n ohjelman aikana toteuttama etäluettavia sähkömittareita hyödyntävä kysynnän jouston kokonaisratkaisu yhdistää kahta tärkeää SKEMin teemaa. Etäluettavien sähkömittarien hyödyntäminen sekä kysynnän jouston vaatimien tietoteknisten ratkaisujen ja rajapintojen tutkiminen. Tutkimuspilotti toteutettiin yhteistyössä 3 muun SKEM-partnerin kanssa, nimittäin Oulun Energian siirto ja jakelu, Helen sähköverkko ja Vantaan Energian sähköverkot. Lisäksi Empower IM on aktiivisesti mukana ohjaamassa tutkimusta liittyen kysynnän jouston markkinamalleihin. Ja vielä aplodit. Joni saa käyttää kiitos-sanat. Ole hyvä, Joni. Joo, eli koko Empowerin puolesta, tai ennen kaikkea Empower IM:n puolesta vielä tarkennettuna, niin kiitoksia tästä kunniasta. Ja on ollut tosi hienoa pitkän projektin aikana tehdä yhteistyötä niin kuin energiayhtiöiden kanssa, energialaitetoimittajien kanssa kuin yliopistojen kanssa. Ja toivottavasti näitä hyviä yhteistyökuvioita päästään jatkamaan vielä niin kuin jatkossakin ja viemään eteenpäin vielä näitä aloitettuja hankkeita muissakin kuvioissa. Kiitoksia vielä. Näin. Kiitos. Nämä 2 ensimmäistä palkintoa haluttiin nimenomaan antaa näille tutkimusryhmille, tiimeille, kun seuraavat 2 päätettiin kohdentaa enemmän yksittäisille henkilöille. Eli yhteiskunnallisesta vaikuttavuudesta halutaan palkita Janne Karppanen Lappeenrannan teknillisestä yliopistosta. Onko Janne täällä? Sieltä saapuu Janne Karppanen. Jannen osalta todetaan, että on tärkeää muistaa, että pienillä yksittäisilläkin töillä on iso merkitys. Ja Janne Karppasen diplomityö mikrotuotantolaitosten verkkoon liittämisestä on siitä hyvä esimerkki. Jannen diplomityön myötä vaikutti siihen, että Energiateollisuus ry antoi valtakunnallisen suosituksen hyväksyä Suomessa jakeluverkkoihin Saksan standardin täyttävät mikrotuotantolaitteet. Tämä avasi Suomen markkinat uusille mikrotuotantolaitteiden valmistajille ja näin edisti muun muassa aurinkosähkön yleistymistä. Lisäksi haluamme tällä palkinnolla muistuttaa, että yksi SOC-ohjelmien tulos on myös uusien diplomi-insinöörien ja tulevaisuuden huippuosaajien tuottaminen. Todella vaikuttavaa.
Jaha, nyt minulta varastetaan mikrofoni, olepa hyvä. No niin, Pertti on täällä kaverina, niin varmistetaan, että seuraava palkinto varmaan menee oikeaan osoitteeseen. Eli napattiin Glenin virallisilta edustajilta mikrofonia, edustetaan aidosti nyt Skemmin tutkijoita. Operational Excellence on tämän palkinnon teema, ja sen suurella ilolla koko tutkijakunta, kaikki, jotka tässä on ollut mukana, haluaa antaa Janille. Jani, tänne näin. Minun täytyy sanoa sukunimi. Ja Jani on pyörittänyt tätä ohjelmaa aivan erinomaisesti. Siinä vaiheessa, kun hyppäsit puikkoihin, niin tähän ohjelmaan siihen tuli lentoa, siihen tuli iloa, siihen tuli niihin, miten sanoisi, vanhojen jäärien suunnittelemien seminaarien sijalle unkonferensseja, jotka oli täydellinen success. Sitten tämän päivän tilaisuus tässä, että miten tämä loppuseminaari on suunniteltu, niin tämä on todella piristävää. Olen ihan varma, että koko porukka on sitä mieltä, että tuolta pöntöstä on puhuttu vähemmän ja enempi on tämmöistä elävää elämää. Ja sitten vielä se, mitä teit tässä tämän ohjelmakoordinoinnin rinnalla. Näytit siinä esimerkkiä tutkijoille, miten väikkäri paukastaan kasaa onnistuneesti. Kerta kaikkiaan erinomainen suoritus ja lämpimät kiitokset meidän kaikkien puolesta. Tämä meni varmastikin ansaittuun kohteeseen. Kiitoksia, hyvät herrat. Haluatko, Jani, kommentoida jotenkin tätä? Niin, no en tiedä, voinko näin nopeasti kommentoida. Tuli vähän yllätyksenä. Koin, että tein vain hommaani. Kiitos, että on ilo huomata, että siitä on ollut iloa myös muille. Eipä tässä tämä enempää. Näin siinä voi joskus käydä, että kun omat hommansa hoitaa hyvin, niin siitä on todella paljon iloa myös muille. Tommi. Joo, meillä Glenis on ollut onnissa saada aina erinomaiset ohjelmapäälliköt, ja Jani on tästä hyvä esimerkki. Eli niin kuin Jarmo Partanen tuossa totesi, niin se henki, minkä Jani on luonut, niin se on ollut erittäin virkistävä, ja se toivottavasti jatkuu sitten näissä meidän jatkohankkeissa, eli saadaan ne oikeasti lentämään heti alusta saakka. Mutta nyt on varmaan lounasaika, vaikka ollaankin vähän edellä. Mutta kyllä, ehdottomasti. Kiitos Tommi Jakobson.